Tänään me testataan jälleen kerran uutuuksia Mäkkäristä. Mäkkäri on saapunut iso kasa uutuuksia, joten me lähdetään testaamaan niitä nyt. Kommentoikaa alas MP mun uusista modatuista krokseista. On kyllä pähet. Täällä olisi hyvä, jos olisi sellainen valikko, että uutuudet. Ettei Toi on uutuus, toi on uutuus. Ei spicy nugetit oo kyllä uutuus. No kyllähän me otetaan ne, jos se on uutuus. No otetaan sitten. Toi on uutuus. Onko vegaanista burgeria? No vaikka olisikin, niin sitä ei oteta. Oliks niitä oikeesti vaan noin vähän? Joo. No vissiinkin. Sieltä tuli ja kotona sitten nähdään, kuinka paljon tää oikein maksaa. Voi sanoa, että ei varmaan ikinä ollut näin kallis mäkkärillistä meillä. Eihän tuo vielä mitään. Mulla on isoin lasku on mäkkäristä 150. Joo. Nyt on 2 kassia täynnä ruokaa ja seuraavaksi me hypätään kotiin syömään näitä. Nyt me ollaan saavuttu kotiin ja tässä meillä on ihan järkyttävä määrä Mäkkärin uutuuksia. Hinta näille kaikille se selviää videon lopussa, koska se on tämmönen YouTuben retentiokikka, että te katsotte siellä videon loppuun saakka ja sanon, että hinta tulee, se tulee missä tahansa kohtaa vaan. Lasketaanpa kassit alas. Otetaan leikkuulauta ja aletaan syömään. Mikäs meidän arvoasteikko? Onko 1-5? Legendaarinen. Mä en ikinä ymmärrä tuota 1-5. Miksei suoraan 1-10? Otetaanko mahdollisimman tyylisen alkuun? Mä ajattelin taas, että kun tuossa kuitenkin on bursia aika paljon, että aloittaisi jollain hyvällä, niin se maistuisikin hyvältä. No mutta kato, pitää taas ajatella tätä YouTubetetä, että ei oteta sitä ihan herkullista tossa ihan ekana. No minä tykkään ajatella vaan itseäni. Chicken McNuggets ja spicy on vedetty sieltä alas, eli tänään on Spicy Chicken and Nuggets. Klassikoksi muodostuneet Chicken McNuggetit nyt tulisella kuorrutteella. Näistä ei makua puutu. Mä en oo siis varmaan ikinä oikeasti syönyt näitä spicy-versioita. Näin, kun nämä on uutuuksia. Jotka on siis tulee 2 kertaa vuodessa aina uutuutena. Saa nähdä, onko yhtä tulisia kuin viimeksi se burgeri. Kyllä se on se lasoossi. Kippis. Ensimmäinen tuote on aina hyvä. On vähän tämmösiä nihkeitä. No okei, ihan semmonen pieni ehkä tulee, mutta tosi harhaanjohtava markkinointikikka, että ei oikein mun mielestä yhtään tuu semmoista. No okei, nyt tulee semmonen jälkipotku tulee. Jäljessä tulee jo. No on ehkä jopa parempia kuin norminugetit. On joo, kyllä nää voittaa, mutta en mä näitä ite ottais. Mitä annat arvosanaksi? No kato, sen takia mä sanoin, että 1-10, koska nää on 5. Kyllä mä annan 7,5. Niin korkea? On. Siis sähän annoit sille Hot Honey Burgerille suurin piirtein saman verran. Kyllä. Onhan tää nyt parempi kuin Hot Honey Burgeri. Ihan niinku ehdottomasti. Laske vaan se veitsi alas. Mikäs tulee seuraavaksi? En tiedä, mutta se on tossa. Kyseessä on Butter Style McDouble. Butter Style McDouble on iso voitto pienellä hinnalla. Hampurilaissämpylän välissä on 2 naudanlihapihviä, cheddar-sulatejuustoa, kuivasipulia, salaattia sekä täyteläistä cowboy butterin makuista kastiketta. Eikö niin, onks McDouble niinku, onks se tuplajuusto salaatille? Oisko jo? On muuten ihan rasvanen. Sisältä löytyy salaattia, majoneesia ja tuplajuusto majoneesilla ja salaatilla. Vähän alkaa. Vähän mä kattelin kanssa, että tää on aika herkullisen näköinen. Mutta eikö tää nyt oo se joku Butter Style? Tuplajuusto, missä on salaatti. Mun mielestä vähän tulee joku BBQ. Mulla ei tullut siis yhtään. Mutta oli toi vähän kosteempi kuin tuplajuusto, kun sillä oli sitä majoneesia. Se oli rasvainen lätty vaan. Paljon annat arvosanaksi. Oliko parempi kuin tuplajuusto? No ei. Käytännön tuplajuusto, mutta miinuspisteet, koska salaattia. No paljon sanot arvosanaksi? 4. 7. Butter Style Burgeri. Ei kun tää ei ole McDouble, täällä ei ole sitä soossia välissä. No. Ei kun mitään ihmettä. Kyllähän täälläkin pitäisi olla sitä soossia välissä. Burgeri, joka maistuu voitolta. Hampurilaissämpylän välissä on naudanlihapihvi, cheddar-sulatejuusto, kuivasipuli, salaatti sekä täyteläistä cowboy butterin makuista kastiketta.
Tää on siis ihan samanlainen burgeri, mutta vaan yhdellä juustolla ja pihvillä. Kippis. Vähän sinaappinen ehkä jotenkin se soossi. On. Ei oo yhtään samanlainen sinaappinen kuin Big Macin soossi. Sehän on sinaappinen kans. Mutta nyt kun tuli toi soossi, niin ei se kyllä hirveän hyvä ole. Tämmöstä mä en ymmärrä kuka ottaa näitä niinku perusburgereita. Et kyllähän tää tekee tästä perusburgerista vähän paremman. Joo, siis muutenkin tommonen, kun tossa kun on yksi pihvi vaan. Niin siinä maistuu toi leipä tai sämpylä, mikä se nyt onkaan, niin maistuu vähän liikaa. Mutta 1,50 € tästä. Ottaisin mieluummin tän kuin euron juusto. Repikää salaatit pois. Paljon arvosanaksi. 4. Ne oli aika samanlaisia. Siis toi 4. Otetaanpa sitten McWrap Cowboy. Wrappi täynnä makua. Pehmeän tortilla wrapin sisälle on paketoitu rapea kanapihvi, herkullista cowboy batterin makuista kastiketta, sipuli jalapeero pikkeliä sekä salaattia ja tomaattia. Mä en ymmärrä minkä takia Mäkkäri lähti tähän Taco Belli-bisnekseen. Kui? No kun näitä wrappeja. Ne on ihan periseistä. Katoppa mitä tuolla sisällä. Siellä on vaan salaattia, yksi tommonen pihvi ja sitten toi soossi. Eikö tää pitänyt olla cowboy? Eka haukko on ihan turha, joten leikataanpa se itse asiassa pois. Tolta se sitten näyttää. Mä sanon ennen kuin mä purasen, niin kaikki kananburgerit, ne on vähän yliarvostettu. Mutta ihan tortilla, jos et tiennyt. Tää kaipaisi sen pienen potkun, mikä siinä viime videon siinä oli. Hei, onhan tää ollut koko ajan vähän tulinen. Onko? Äijä pelas. Siis tuo cowboy on sinappia. Siis mikäköhän se kastike oikeesti on? Mutta on tää tähän mennessä paras. On. Oo. Saa 5 pistettä. Mä annan 6. Oho. Jotkut muuten sanoo, että Hesessä tämmöiset tortillat on aika hyviä. Pitäisikö meidän joskus muuten testata Hesen koko menu, koska mehän kumpikaan ei olla niin Hese-lovereita. Siis kun Hesessä ne tunkee sitä fucking majoneesia niin paljon niihin burgereihin. Mikäs tää? Tässä ei kerrota. Onks tää se Kato, sieltähän se tuli. kanabutteri? Burgeri täynnä voittavaa fiilistä. Hampurilaissämpylän välissä on kanapihvi, cheddar sulatejuustoa, salaattia sekä täyteläistä cowboy batterin makuista kastiketta. Mitäs tää? Tää on niinku sama kuin se eka. Nyt on muuten tosi iso. Nyt sulla on sormissa. Siis toi on sinaappia, siis Turun sinaappia turautettu tonne väliin. Kippis. No siis tää oli tosi mitään sanomaton tuote. Ei niinku oikein siis ihan. Siinä maistuu leipä, sinaappi ja iso nugetti. Täältä löytyy tämmöinen uutuus. Green Pop Lemonade. Tämä makean kirpeä juoma on täydellinen kevääseen. Sitruunainen juoma saa lisämakua mansikan, kiivin ja limenmakuisesta siirapista. Miettikää, että tämä maksaa 4 €. Joo. Tässähän kato jotkut katsojat niin laskee tuo hinnan ja sitten arvaa oikein. Missä on hiilihapot? Mikä tää on? Tuo on vähän tosi jännä. Hyi helvet, nyt on kyllä ihan skeidaa. Vähän semmonen kirpeä omenavesi. Sinä sen sanoit. Paljon annat pisteet. 2. Minä annan 3. Tiputan 1. Saatte 2. Haistakaa. Tää oli ehkä päivän huonoin. Tai siis sille hintalaatusuhteentaan varsinkin sille. Oo, ja ihan maultaakin. Kyllä. Siinä meillä on uusi pilterö, mikä täältä kun avataan, niin... Eikö voikaan tätä avata? Voi avata. Me ollaan syöty tuo. Ei, kun tää on pilterö. Näyttää tältä. Tämän piirtelön maku muistuttaa vaniljaista hattaraa ja kaiken lisäksi se on sinistä. Piirtelön kruunaa kermavaahto sekä poksuvat strösselissit. Tässä on päällä näitä tämmösiä... Eikö ne ole samoja kuin siinä? Oliko siinä Fitsipotsle Niin, jutussa? Totta. On samoja. Mun pitää mennä syvemmälle. No pitääkö ottaa toinen pilli tuolta ja imasta sen? Tai tollain. Mutta mä en osaa kyllä sanoa yhtä, että minkä makuinen se on. Kerma vaan. Maistuuko se hattaralle? No ei yhtään. Ei. Se valehteli sit TikTokilla. Kuka? En mä muista. Kuka on välehdellyt TikTokissa? Lähetetään sille päälle kasapuu.
Joku on tehnyt siis valheellisen videon TikTokkiin. On se, kun ei osaa puhua totuutta. No millä se maistuu? No siis Pilterölle. Mä en osaa sanoa. Että... Vähän vadelmalle. Semmoselle Blue Raspberrylle itse asiassa. No mille maistuu tuottaja? Piirtelöllä. No mikä maku? No en minä tiedä. Paljon annat pisteitä? 3. Minä annan. Itse asiassa tuossa oli niitä hauskoja rakeita, niin 4. Mäkin annan 4. Ei oo vaniljapilterön voittanut. Ei, tai päärynäpilteri. Oi, se tietää aina hyvää, kun tulee tollassa boksissa burgeri. Ei, mä näen jo yhden asian siellä. Ai, että mäkin Katsotaan minkä näen. Ai, Tuplasti herkullista makua. 2 mehevää 100% naudanlihapihviä, rapea pekoni ja pehmeä cheddar sulatejuusto yhdistyvät täyteläiseen cowboy batterin makuiseen kastikkeeseen. Pirteä sipuli jalapeeno pikkeli sekä raikas tomaatti ja salaatti viimeistelevät kokonaisuuden. Testaa tätä kuorta. Testaa. Paina. No. Elä reikää, miksi on näin kovaa? No se on kyllä aika kova. Onko tää leipäis käynyt paahtimessa? Herra Jumala on niinku... Tää on niinku... Tiiliseinää löystää. Mut siellä löytyy pekonia, pari isoa pihviä. Pikke löytyy sipulia, soossia, salaattia, tomaattia. Mitä näille sämpylöille on tapahtunut? Mä en tiedä, kun tätä saa oikeesti purra. Siis nää sämpylät maistuu siltä, että nää ei oo käynyt missään niinku... Ne on sulatettu sillä, että ne on ollut yön yli pöydällä. Todella luokaton suoritus. Nyt tätä ei ota huomioon tuota sämpylää. Ja olihan toi aika suun myötäinen. Joo. Ei voita isoa arskaa. Voittaako Hot Honeya? Ei voita sitäkään. Toi on top 3 burgeri, mutta saa 8 pistettä. Joo, no mä annan tuolle 2 pistettä. Taas näkee, että meikäläisen mielipiteellä ei ole mitään väliä. On samanlainen boksi, limited edition. Mikä tää nyt on? Onks tää niinku ykkösversio siitä? Mehevä 100% naudanlihapihvi, rapea pekoni ja pehmeä cheddar sulatejuusto yhdistyvät täyteläiseen cowboy batterin makuiseen kastikkeeseen. Pirteä sipuli jalapeeno pikkeli sekä raikas tomaatti ja salaatti viimeistelevät kokonaisuuden. Tässäkin on ihan samanlainen kova kuori. Okei, tuolta puolelta ei ole, niin ehkä me maistetaan sieltä. Aina menee hampaat, kun ne purasee tuo. Täällä siis burgerissa ei ole mitään muuta kuin salaattia välissä. Katsotaan, tuleeko nyt enemmän se sinapi ja muun maku, kun ei ole 2 pihviä. Sulla on niin iso turpa, niin sä saat tuo ykkösellä tuolla tungettua. Tää on niinku gluteenitonta leipää. Onkohan ne pistänyt muuten vahingossa meille gluttarileivä? En tiedä, mutta se on oikeesti, se on niinku hiekkaa söis. Onko? Oh. En suosittele kellekään, että oot gluteenita. No paljon sanot pisteitä. Tää oli parempi. Eli tääkin saa 8. Oli toi parempi, saa 5. Miten sä nyt annat tätä miinuspisteitä niin paljon? En mä nyt miinuspisteitä, sit toi on semmonen niinku 5 mun mielestä keskivertotuote. Sä annoit spicy nuggeteille enemmän. No Spicy Nuggetit on tällä hetkellä ehkä ollut paras tuote näistä kaikista. Ehkä. Mutta ehkä seuraava vielä parempi. Siivotaanpa meidän keittiö. Näin on pöytä siivottu. Viimeinen tuote saadaan lavetille. Miksei? Meikäläisen taika. Kato, siinä niin. Tässä on illan viimeinen tuote. McFlurry All Stars. Suosikit samassa. Sundae jäätelöä, värikkäitä Smarties-rakeita, rapeaa Daim-rouhetta ja kinuskikastiketta. Mielenkiintoisen näköinen kyllä. Niin kuin joku olisi örveltänyt tuonne. Mut täällä pitäisi olla kaikkia McFlurryjä sekaisin vissiin. Sitä ennen kuin me tää Kamelin oksennus 5-vuotiaan Villen pierut päästään syömään, niin annappa kuitti, niin katsotaan kuinka paljon nämä kaikki tuli maksamaan. Koska siis kuittihan on yhtä pitkä kuin meinasin sanoa, että Jethro Roostedin ulosottolista, mutta en sanonut. Hinta näille kaikille uutuuksille on 46 euroa 80 senttiä. Tää voi kruunata koko potin. Näkeekö sieltä sinne siihen kameraan? Siellä on jotain pinkkiä siellä sisällä. Mitä ihmettä täällä niinku on? Onko se nyt semmonen Sakura McFlurry vai mikä se on? Mikä on sun mielestä paras McFlurry? No sehän on noita pilli. Noita pilli. Mut sitä ei täällä oo. Eli tää on automaattisesti huono. Kippis. Ne pinkit ja ne on niitä M&M'sejä. Vai Smartiesseja. Kumpia ne on? En mä ainakaan Smartiesseja saa. Tää vähän lisää.
No ei kun sä nyt sä maistat pelkkää daimia taas. Enkä maista. Maistoin pelkän daimi. Onhan nää nyt päivän paras siis. Ihan heittämällä. No vähän tällainen. Paljon annat pisteitä. 6 pistettä. Eli ei ollut päivän paras sun mielestä. Ei. Miksi? Olihan se burgeri nyt aika. Kyllä mä annan tälle siis 10 pistettä. Eli mä vaihan oman arvosanani -4. Eli päivän paras oli se burgeri. Kyllä. Kommentoikaa alas, jos haluatte nähdä sen Hesburgerin koko menun syöntivideon. Tykätkää tästä videosta ja meinasin sanoa, että tilatkaa kanava, mutta ette tee kummiskaan saa sitä aikaiseksi. Olihan tää nyt ihan loistava. Tää oli oikeastaan hyvä. Ja kun tossa on, tossa on liikaa. Sä kato, kun pitää olla joku 1 hyvä maku, eikä 3 ihanaa hyvää makua, mutta sitten yhdessä ne on paska. Tuokaa takaisin Noitapilli McFlurry. Kyllä. Muistakaa pestä hampaita.